Hetikö sä oot sikaa vailla? Niin Mä olen Markki ja me soitetaan teille akustista rockmusiikkia 2 setin verran. Nauttikaa illasta ja mekin koitetaan tehdä näin. Aloitetaan Tom Pettillä, eiks niin? Alright. Learning to fly. Se on vähän niinku moottoripyöräily. Alaskuva sattuu. Voin kertoa sen kokemuksen syvällä rinta-äärellä. 2 vuotta sitten jäin vihreällä valolla VPK-säiliöautoalle. Harva jää kertomaan tällaista tarinaa, mutta mä olen still in the game. When I started out down a dirty road, I started out all alone, and the sun went down. Mitä se on? Piimää tuon tästä näin. Aitoa piimää. Kirnuttua piimää. Tarjoat oikein. Piimää. Oo se reilu mies. Ei kiitos, kun on Eläköön. Hyviä rapuja. Hyviä rapuloita. Hyviä rapuja. Meni jo. Häppä. Kuuma ilma. Ei. No niin, miten tää on mahdollista? Tänne tullessa tää possu oli ihan täys. Tässä näin. Tää on jotain tosi nälkäisiä hokkilaisia. Ootte molemmat possut on kuvassa. Se on kauheeta. Miten tuolla naapurin possulle voi käydä noin? Mä ymmärrän sen, että naapurin kana, mutta possu. Ah!